Nyt mä näytän tätä juttua tässä. Eli tää on puhelimella kuvattu tää video, mutta tää menee yhdelle toiselle kanavalle. Meillä on yksi toinenkin kanava, mutta se ei mene sille. Eli se menee yhdelle toiselle, mikä on tässä mun puhelimessa tää yksi kanava, jota mä en voi muuttaa. Elikkä aloitetaanpas esittely. Ui. Joo, elikkä ensimmäisenä tässä on mun pöytä. Siellä on erilaisia juttuja, niin kuin päiväkirjaa, yölamppu, joku lelu ja hamahelmiä. Minecraftista vaikka tämmönen TNT-lelu. Tavallinen palapelipalikka. Kun semmonen, en tiedä, vaikka kavereilta saatuja juttuja. Niin kuin mä oon saanut tämmösiä mun kavereilta. Mä rakensin tuon omenan itse. Ja sitten voi siis olla vaikka pöydällä roskakori. Tässä on tämmönen Salma Green. Ja sitten voi olla vaikka muistoja lapsuudesta. Joo, tässä oli siis muistoja. Tuossa oli äsken mun lapsuudesta muistoja. Sitten tuolla kaapissa tuolla. Niin sielläkin on niitä. Oottakaa, mä käyn hakemaan. Mä pistän tälle. Elikkä mä nyt kävin hakemaan ne ja tässä ne oli. Mutta tässä oli se, mikä oli tässä. Elikkä se pistetään tuohon takaisin sitten. Yksi. Mä en halua näyttää näitä sittenkään. Koska siinä on vähän salaisuuksia. Voi, mä oon niin söpö tossa. No, moikka. Moi moi! Yeah!